No niin. Mennään pelaamaan. Rob 0 ja Pose Gamer on täällä. Tällä kertaa ei oo muita. Joo, tossa on toi Oulu. Voinko se lopettaa? Ei hauskaa. Ei hauskaa. Hauskaa. Mitäs nyt siitä oot vähän pelaillut tässä ennen kuin aloitit kuvaa? Joo, aika paljonkin. Pääsin pois zombien luota ja tulin haakkaamaan puuta. No siltähän näyttää. Ja rakensin muuten taloa. Jaha. Minne sä sen rakentaa? Mä en oo näkemässä. Minnekäs? Oli silleen hassusti, jos ei itse kertonut. Piti tehdä videoja, tehtiin ja huomattiin, ettei se näyttö tuo ohjelma tallennettaa. Hups. Piu pau pou. That's it. Se meni peiliksi. Joo, se meni peiliksi. Mikä se on? Vai? Ei. Onko siinä vielä jotain? Ei. Ja minä tappamaan lehmiä. Mikä siinä on? Niin, menin luolaan. Siellä oli pelottivia zombeja. No vauden nepä on pelottavia. No oikeesti muuten, nykyään möröt ei tuu sun luo, jos ne ei näe sua. Eikä sä voit mennä kivien taakse piiloon. Ja ne ei tuu, tai ne ei löydä sua. Sä oot kurkki. Jos niitten pää ei osoita sua, niin ne ei näe sua. Eikä sä oot hiippailla niitä päin, jos ne on sellatti. Niin se on tosi kivaa. Teille tää ei välttämättä ole niin rasittavaa kuin mulle. Mä kuulen niitten tän ääneen monta kertaa. Niinku tuplasti. Ei muuten. Niinkö? Nyt, jotta näkyisi vähän paremmin, niin laitas asetuksesta videoasetukset Okei. ja näköetäisyys pienemmälle. Ja laita kirkkautta enemmän. Joo, laitat kirkkausta esille silloin. Ja Ja sitten tätä. pilvet. FPS. Se on sen täytyy olla hyvä, sen täytyy olla hyvä. 60 oli silloin. Niin, mutta siis laita parempi, se parantaa videonlaatua. Toi, grafiikat, niin laita se nopealle. Noin. Okei. No No niin, niin, nyt sen pitäisi- siinä oli taas vähän parannut. Mitä se Urho tarkoitti FPS:llä? Laita FPS:ää vähän pienemmälle. Joo, sä laitat sen aika suuraa. Se on zombi. Zombi kattelee. Laita sitä vähän pienemmän. Laita johonkin 100 se kyllä se silloin. Ei, enemmän. Sehän on 60. Mutta se vaikuttaa kuinka useasti se päivittää ruudun. 120 varmaan. Katsotaan. Kyllä se vieläkin vähän pätkii. Mutta ei toi oo mitenkään häiritsevää enää. No vähän tökkii. Se on Joo, siedettävää. siinä tuli vähän säätöä. Ja joku zombi katteli, missä ei yrittänyt sitä yhtään. Tai toi toinen tuli tuolta. Piksiä. Mitä? Sanoit missä? Miten sä toistit se? Ehkä teet virheen. Kuka se on? Ei mulla mitään väliä, vaikka sanot. Kuka se on? Sä. Eikä oo. Kyllä. Siinä on mä. Kuka oot sit sä? Mä oon mä. Joo. Piks. Kuka sä? Piks. Täh. Piks. Oikeesti sun Pose Gamer, joka pelaa. Eikä oo. Joo, se on oikeesti posekevertä. Missä vaan? Miksi vaan tässä ne puhuu taustalla? Eikä puhu. Kato skeletoni ampuu. Joo. Se ei tykkää susta. Se ei päästä sua nousee vedestä. Se on niin kova. Älä ala taiskella, sulla on vaan 3 jalaa. Sä kuolet. Enkä kuole. Ai ehkä. Tee vähän vaan. Ei kuolet sä. No okei. Aivan sama. Taas täällä. Taas kerran yksi Ai kuolee. jaa. Tyksä. No, mäpä tiedän, missä päin se on. Antaakohan? Kuinka lyhyesti? Missäköhän on Laavajärvi? Siinä on sulle laavaa. Siinä on Ja oikein creeperi. Laavajärvi. Sinne niin creeperin kallein. Sitten mä lähdin tästä tonne päin. Katso se oli. Vitsi. Mikä tää on? Spideri. Meillä on zombi, joka tavoittelee tähtiä. Joo. Ja skeletoni, joka ei väitä mistään.
Ai ei. Joo, ei kun kato sillä niinku kädet tohon yläviistoon. Se käy niin selkeä. Täällä on paljon creepereitä. Eikö sillä oli vaan toinen käsi niin? Kyllä siinä oli mun mielestä kumpikin. Eikö sillä oli toinen? Itse pitää kattoo se. Soita, että siis te ette näe. Joo, te ette näe mitä toi äsken näytti. Mutta on parempi, että ette näkään. Joo, olis parempi. Siis toi ei näytä mitään. Jos sit se spideri tappaa sut. Ei. Tupla spideri. Väärä suunta. Miksi se kaikki äänet kuuluu myöhässä? Joo. Minä puhun jo nyt. Creeperi. Joo. Vettä. Aika muut sekoilu nää videot. Aina nää on sekoilu. Sekoilut on parhaat. Olis toi äsken, että tos mun mielestä näki joku ghost, tai se oli skeleton. Mä laitan kartan. Kohta. Minkä takia? Ihan huviksi. Sitten mä näen missä se on. Kato siellä. Siellähän se oli. Siellä on tämä. Siinä on tämä. Kato siinä on sieniä. Sitten me jatkaa matkaa tonne, koska mä en halunnut tonne. No missä et halua, missä haluat? Mä haluan sinne niin, missä mä rakentin talon. No näin, etsiä se sun. Siksi mä menisinkin ottaa kartan. Näin, karttaa sun kauan. Uskuu. Kävelet vaan. Kunto kohoaa. No niin kato, siinä sulle lehmiä. Tapa ne saat sängyyn. Lehmiä? No lampaita. En mä tiedä, lampaat on samanlaisia. Uskuu raata jälkeen. Noniin. Hakkaa ne. Pelottavaa. Hakkaa päälle. Ruokaa. Vielä yksi lammas sun pitää tappaa. Nee, 2. Yksi vähän. Mä haluan tappaa. Ja anna tapaa siitä. Siinä on sulle yksi lammas tapassa. Mikä tulee rautaa? Näkyy. Joo, se oli rautaa. No okei, mä teen uuden kodin. Se oli niin huono. Ja tuossa sulle puuta tuolla hiltä ja tuossa rautaa. Puuta. Kaikki mitä tarvit. Kiveä. Sitä mä Mitä tarvitsen. itse kiveä tarvii? Se voi ottaa ihan koska vaan. Kiveä ei koskaan tarvii sanoa. Koska se sitä kaikki. Mainat vaan alla. Sehän ei ole kiveä. Paitsi jos on niin epäonnien kohde, että siinä on pelkkiä malmeja. Joo, mä nostin mukia just. Se on kyllä. Miksi toista tyypin tausta on musta? En mä tiedä. Eikö siinä pitäisi olla dörttiä? En mä tiedä. No et sä tiedä mitään. En niin. Et niin. En sä edes rakentaa tuota hakkua. Mä oon paras rakentamaan hakkuja. Unohdat aina niinku ottaa sen sieltä. Ja hakee myös sitä hiiltä. Rikosääntöjä. Mutta minkä takia sä teet näitä? Joudut syömällä luolaan. Sinulla on siinä oikein hieno puuhakku. Ei se on ruma. Joo. Ja mitä? Siinä on sieni! Nyt puuta tähän alle laita. Sä voit tota kautta kiertää takas ylös. Nyt tulee. Nyt tulee musiikki. Ai, tuossa laitetaan vähän musiikkia. Mä en kuule mitään. Eiku kuulen. Jotain. Jaa. Mulla oli sitä hiiltä, meni nyt sekin hakee. Toisessa suunnassa oli hiiltä. Ei, Mulla oli mä etsin ensin raudat. Rauda. Mitä nyt? Kuka se oli? Taasko sitä yritet sitä kenttää? Joo. Tai se geometri tässä siis pelastus. Joo, me ei pelata sitä. Se on huono peli. Paitsi toi pelaa. Se on aika huono siinä. Laittaa vähän musiikkia taustaan.
Aika huonoa musiikkia. Älä. Sinne ylös. Siellä olisi myös hiiltä. Sä tarvit hiiltä, että sä voit hyödyntää rautaa. No moro. Että sä voit tehdä tortseja ja mennä tutkii tonne Kyllä turvallisesti. olla sulkapalloa. Ai, siellä kuuluu vähän puhetta vissiin taustalla. Aa. Ai, kävelettekö siitä? Hiiltä. Ai, kävelettekö... Siinä kun mä en olisi vielä aloittanut videot tälläkään kertaa. Jos videossa siitä kuuluu tekitystä, niin ottakaa olla välittämät siitä. Sitä ei ole olemassakaan. Se on vaan illuusio teidän aivoissanne. Että teidän täytyy katsoa nämä videot. Ja mä itse hypnotisoida teidät kattoa ja laikkaamaan kaikista videoista. Me ollaan niin kauhean pahoja. Me ollaan niin surkeat tubettajia, meidän pitää tehdä semmoittia. No ei nyt ihan oikeesti. Kuka edes kato meitä? On siellä pari näyttöä. Mieti kun tänne tulisi 1000 tilaajaa. Se olisi aika paljon. Niin mukavaa se olisi. Tehdään nyt se sänky itselläsi. Joo. Tähän mä teen kori. Joo. Hieno koti. Mä ois laittanut siihen sänky. Ei. Kun mä laitan sängyn siihen väliin. Joo. Miksi te tulla puiden Ai joo, kato sä heti. Sä lämmität sun sängys. Joo. Ai nyt sä vähän tulee ääniä taustalla taas. Niin ole siihen sun hieno sängys. Jäi. Aina se lämmität tulee jalassa. Ei, vaan pään. Joo, pää lämmitäks. Joo. Niin sä voit nukkua siellä. Sulla on lämmin. Yö. Ei, mä haluun yön. Hakkaa se. Hakkaa. Ja miekkää hakkaa toi. Hakkaa. Hakkaa päälle. Jossa poika. Katso tonne ylös. Katso oikealle ylös. Siinä. Possut oli valmiita puulla. Ei oo enää. Sä hakkaat possun. Älä tapa possuja, tapa lihmiä. Miksi? On parempaa. Emme saa 4 possusta vapaa. Heippa! En leikkaa mitään. Heippa! Mä jatkan tätä vielä vähän aikaa. Joo. Ja sit Mut mä leikkaan nyt!